Vaiko? Rivitalossa jo jollain tuolla sen pitää olla, koska nyt on iltapäivää. Totta. Totta, juoksehan sinne, mä otan kuvia. Tuotannollisesti tehokkaampaa, kun kuvataan nämä kaikki silleen samalla pihalla. Ja ihmiset on kyllä niin tyhmiä, että ei ne tajua, että tää on niinku 2 eri paikkaa. Ei kun sama paikka. Varmaan myös arvostaa tätä kommenttia DVD:llä sitten. Joo. Ei siis kyllähän ihmisen niinku kyky hahmottaa 3-ulotteista tilaa niin on ihan apinan tasolla. Ei se niinku oikeesti mitään. Niin mitä sä Toni oikein haluut? Tän ottais irti tästä. Se on meidän tiellä. Ja mitä mieltä Miikka oli asiasta? Ei mun mielestä idea on hyvä. Jos mä soitan silleen ja sanon, että moi me haluttais purkaa osa tätä mökkiä. Toni, mitä mieltä sä oot, että millainen tuottaja meillä on? Että... Kari on sellainen ollut tosi hyvin myöntyväinen kaikkiin meidän ideoihin ja ollut tosi kannustava ja mukava. On sanonut kaikkeen kyllä. No, toistaiseksi ei ole vielä ollut mitään. Eli täydellinen tuottaja siis. Kyllä. Väännetään kädet tänne alle. Joo. Kasvitetaan silleen. Aamun tunnelmat, Henri. Aamun tunnelmat on erittäin tehokkaat tällä hetkellä. Ei ole vielä millään tavalla myöhässä aikataulusta. Ja... Niin, vielä nimenomaan. Tässä tosiaan nousee. Joo. Lyö. Pistikö se kakea äänen poikki? Miikka, ketä tavoittelet? Mua asiakkaan. Asiassa tiedät mihin ei saa laittaa hiusten kuivaan kiinni. Hiljaisuuskuvaus! Ääni! Käy! Puhelin! Käy! No niin, kyllä tää on varmaan aika huono paikka monitor. On, meillä on kuvasuunta myös. Taas joku sieltä terassilta Best Boy sisälle. Best Boy onkin jo sisällä, ei tarvitse. Joo. Mihin mä tarvita? Heikkilaiset monster. Kaikkea kysyin, se oli syy. Nyt on paha kuva tulossa ja siitä on hyvä fiilis. Hyvä.